Minä vaihan vielä öljypumpun tähän varamoottoriin. Otan tuosta toisesta, kun ei ole tullut korkeamman volyymin öljypumppu. Tilauksessa on kyllä toinenkin, että saa tähän niin kuin molempiin moottoreihin. Ei tarvitse aina vaihdella sitä. Jos moottori vaihtuu, eli GY6 voitelujärjestelmä toimii sillä tavalla, että öljypumppu löytyy tämän pellin takkaa ja tässä näkyy öljyn painekanava, nousee tänne lohkoille, sitten se menee täältä lohkosta reikä läpi sylinteriin ja lohkon välissä uraa pitkin tänne reunimmaiseen pinnapulttiin ja kansi on paineöljy voideltu, se nousee sitä pinnapultin kanavaa ylös se öljy tänne kanteen ja voitelee kannen. Kampiakseli ja sylinteri on sitten ihan kampikammiosta roiskevoideltu. Semmonen systeemi. Ja jos näitä enemmän virittää, minä olen 2 moottoria hajottanut tai yläkertaa voitelun puutteeseen, ylikuumenemisen ja voitelun puutteeseen, niin yksistään tuo 20-25% korkeampi volyyminen öljypumppu riittää aika pitkälti turvaamaan sen voitelun viritetyssä moottorissa. Eli en uskalla näitä itse ainakaan enempää tai enemmälti viritellä, jos ei ole parempaa öljypumppua näihin laitettu. Eli ehdottomasti suositus vaihtaa se 20-25% isompi tilavuuksinen öljypumppu näihin.